pipua, homoseksia. Homoseksia, pipeli, Mä näen Gabrielin kanssa meinas käymään Itäkeskuksessa. Meillä on niin hauskaa. Käytiin äsken Motonetissä hakee vähän lisää varaosia tohon. Joo. Pipeli ja pepua, homoseksia. Pipeli, peppa. Tänään me kyllä nussitaan oikein kunnolla. Päästään tonne Detskuun taas Illemalla. Niin mä ajattelin, että mä laitan semmosen seppeleen kaula ja öljyyn mun vartaloon ja lähden vetää sinne, tietsä, semmoseen tankotanssiin. Mä oon käynyt näillä kursseilla, vähän tankotanssikursseilla nyt. Mä näytän tänään tolle Gabrielille, mitä mä osaan siellä. Itse mä malta odottaa. Pippeli! Ihanaa. Toivottavasti seuraavakin biisi olisi hyvä. Haluan saada fiiliksen. Tää NRJ on kyllä yksi parhaimpia radiokanavia. Tosiaan. Vitsi. Tänään on kyllä tosi hyvä päivä. Kattokaa kun aurinko paistaa ja miehet on komeita. Joo. Se on tosi paljon kauniit miehiä Motonetissä. Jee. Se on sit karjoja. Todellakin. Gabriel käy vähän kuumana, kun se miettii sitä, kun päästään tänään sinne Detskuun. Mä oltiin just äsken niin Detskussa. No viime yönä oltiin just, Se on mut niin paras paikka. pakko mennä uudestaan. Joka ilta aina vaan parempi ja parempi. Detsku on mun life forever. Mua ei haittaa, tietysti, vaikka mä oon semmosessa pienessä hiprakas ja vittu ympäri vuorokauden joka ikinen päivä, kun mä joka yöllä hilutaan se Detskus, niin sillä ei vittuukaan väliä, kun heti kun mä saan taas uuden sidukaan. Rihanna! Aaaaaa! Mä niin halusin olla Rihanna! Haluaisit sä olla Rihanna? Joo. Se on niin kaunis, ihana nainen. Miten sä voit sanoa, että nainen on kaunis? No voihan sitä sanoa tietysti, kyllä se voi niinku sanoa sille, että se on kaunis, mutta ei se kyllä kiihota millään tavalla. Se on kyllä hyvä ääni. Sillä on. Mieluummin mä kuuntelen tätä Antti Tuiskuu ja tiedätkö, noit tommosia. Mä nyt taisin valita vahingossa väärän. No voi vittua. Sori, tiedätkö, mä menin niin kiimatiloihin tosta Rihanasta. Siis niinku homoerottisesti kiimatiloihin. Sulla on varmaan tää muistoi tästä biisistä. Ihana seksiköt miehiä. Paitsi toi nainen, ei. Kato noin kaksi tossa oikealla. Oi vittu, mitä kuumia. Ehkä ne haluais vähän saada, tiedätkö, penetrationia. Mä niin halusin nyt ryhmäseksiä näytten kanssa. Siis ryhmäseksiä, siis sä haluaisit vetää oikein kimpassa vittu täällä autossa. Noitten miesten kanssa. Niin vittu ajat tonne pellolle, vittu mennään saatana. Mennään nyt sinne salaan. Ei nyt ihan vielä viiti, kun tuolla vittu ojakin saatana. Menis autokin rikki, just kun ollaan fiksaa, niin laittamassa kuntoon, niin sit vetäsee tonne noin kiimassa, niin se on sit siinä. Pitäisikö nyt oikeesti pitäis vähän keskittyä tähän ajamiseen, kun mä käännyin vahingossa väärästä kohdasta, kun me ollaan mennyt itiksi. No, pistetään nyt pauselle taas. Oli kiva taas tätä vlogia vähän tässä kuvailla, mutta tosiaankin matka jatkuu ja